Moikka! Tänään meillä on taas esittelyvideota tiedossa ja meillä autona toimii Toyota Mark 2 vuosimalli 99, korimalliltaan JZX 100. Ja tosiaan moottorina tässä toimii 2,5-litrainen 1JZ GE, eli vapaasti hengittävä kone on kyseessä. Ja tämä kyseinen yksilö on automaatti sekä takavetonen. Ja tosiaan tällä videolla tutustutaan autoon ulkoota sekä sisältä lähemmin. Katsotaan mitä kaikkea tämmöisessä mallissa on niin kuin varusteena, miltä näyttää ja sen semmoista. Mutta mennään itse auton pariin ja ihmetellään. Tosiaan ihmetellään auton ympäriltä, miltä auto näyttää, ja tässä on toi DC Racingin alustasarja, ja se on aika alas tällä hetkellä tiputettu. Sitten löytyy noi Japan Racingin 18-tuumaiset alumiinivanteet alta. Ja neliovinen malli on kyseessä. Tää on tosi nätti täältä takaa. Tykkään noista valoista. Ja tää on toi Grande malliltaan ja mikä tää oli, tää Regalia. En tiedä miten nämä varusteet ero siihen nähden, mutta ton näköinen takaata. Ja toiselta sivulta. Vakaaja olisi näissä hommissa kyllä aika kova sana. Semmonen. Ihmetellään sit sisältä seuraavaksi, että miltä sieltä näyttää. Joo, eli kurkataan nyt tuonne sisäpuolelle. Karmittavat ovet on kyseessä, eli ei ole karmeja. Kangasverhoilu on tässä kyseisessä yksilössä käytetty. Jalopuuta löytyy noista kaikista paneeleista. Ja tosiaan ikkunoiden säätönapit, keskuslukitus, ne on tossa. Tuolta löytyy koteloa ja kaiuttimet löytyy tuolta. Tuossa on diskanttia. Sitten täältä löytyy peilien säätönapit. Ja täällä on myös toi jalkakäyttöinen käsijarru. Siinä on noi valoja, pyyhkiä viikset ihan normaalisti. Ratti näyttää hyvältä, tuntuu myös hyvältä. On käytetty myös tätä jalopuuta tässä. Ja katsotaas, miltä tuo mittaristo näyttää. Joo, eli tosiaan tää yksilö on 137 000 ajettu. Ton näkönyt mittaristo tässä autossa. Ja katsotaas tänne keskellä. Täällä on ihan perus suulekkeet. Valojen korkeuden säätö löytyy tästä mallista. Kolikkokoteloa. Sitten on itse tuo soitin tuossa ja tuo soittimen takana. Katsotaan, miten se tuosta aukeskaan. Tuolta takaa löytyy sitten levy ja sitten kasettisoittimelle paikkaa. Laitaisi tuolta takaisin toi. Täältä löytyy sitten ilmastoinnin noi säätönapit ja sen semmosta. Tuolta löytyy tuhkakuppia. Ja kuten näissä kaikissa malleissa löytyy tää niin sanotusti power moodi, eli ottaa vissiinkin korkeammalla kierroksilla sitten vaihteet. Ja sitten löytyy tuo snow, eli tommoista talviajoa vissiin, ei lähde niin äkäisesti liikkeelle. Toki saa korjaa, jos on tämän suhteen väärässä. Vaihdekeppi. Täältä löytyy toi OD-nappi. Olikohan sitä varten just, että jos on niin sanotusti kärryä perässä tai jotain tommosta, niin sitten ottaa kans pienemmällä vaihteella. Joo. Täältä löytyy tämmöstä luukkua, juomatelineet. Täältä
siirtyy taakse tollain. Ja sieltä löytyy koteloa. Ja sitten täältä aukesi sivulle päin tällain. Ja tosiaan kuskin penkki on sähkösäätöinen tässä. Löytyy kaiken näköistä säätöä. Ja tää apukuljettajan penkki on ihan tota käsisäätöinen. Eli ainoastaan kuskin penkki on tuolla sähkösäädöllä. Hanska lokero ton nakanan. Ja tuo apukuljettajan ovipahvi siinä. Näistä löytyy tällaiset japanilaiset pitsisuojat täältä penkkien päältä. On ihan Mark Kakkosen umaakin. Ja semmoista. Katsotaan tonne taakse. Elikkäs takaoven paneeli, ton näköinen takapenkit. Siinä. Täältä löytyy koteloa ja kyynärnoja tuosta. Täällä ei mitään sen ihmeempää sen suhteen oo. Ja katsotaas, kurkataan sitten takakonttiin vielä. Otan täältä aukeaa takaluukku ja bensaluukku aukeaa tuosta. Kurkataas, miltä täältä näyttää. Tosiaan täällä on nuo etusisälokarit, koska toi on nyt aika alas tiputettu ja tuolla rengassarjalla on sitten korjaamon puolella jätetty noin pois kyydistä, mutta ne on siinä mukana. Ja purkataan tänne. Sieltä löytyy vararengasta ja tuolla on toi navigaattoriboksi, toi levyboksi vaan mikäli onkaan. Ja täältä löytyy sitten tuo renkaan vaihtovälineen. Mutta tilava kontti on tässäkin. Noin. Nyt meillä on käyty noin sisätilat tosta läpi ja katsotaan tuo konehuoneen puoli vielä. Konehuone tosiaan näyttää tältä. Toi 2,5-litrainen 1JZ GE, eli toi VVTi-moottori on kyseessä. Näitähän on helppo sitten ahtaa ja niitä on aika paljon myös tehty. Eli siinä on hyvä aihe lähteä myös hakemaan sitä enemmän voimaakin. Ja mitäs tässä sen ihmeempää? Katsotaan tällä vähän tarkemmin läpi tää konehuone. Joo, eli nyt kokeillaan tää 0-100 kiihtyvyys ja toivottavasti saadaan tosta. Mielipide tästä autosta on se, että tää on tosi rento ja chilli ajaa. Miksei tää voisi toimittaa ihan niinku harrasteautoa, käyttöauton virkoa, menee ihan kummassakin. Ja tää ajokorkeus tällä hetkellä tällä sarjalla, mitä tässä on alla, niin ei tarvi miettiä vielä tässä vaiheessa, että osuuko se rapiksi mihinkään ihmeemmin. Ihan hyvin pystyy ajaa kaikkialla. Ja tosiaan tää on tämmönen. Niin, mitä tää 200 hevosvoimaa tässä on, niin se riittää mun mielestä ihan hyvin näihin tarpeisiin. Ja totta kai jos hakee sitä voimaa enemmän, niin on mahdollista lähteä sitten tekemään tuosta aiheesta ahdettua peliä. Ja mahdollisuuksia on. Mä tykkään tästä autosta, mä tykkään tästä korimallista. Ja totta kai tämmönen olisi siisti niin kuin manuaalina ja ahdettuna. Mutta ne hinnat pyörii sitten ihan pilvissä tuolla Japanin puolella. Mutta tämmöisenä. Tämmöisenä tämä menisi aika näppärästi. Ja moni varmaan kiinnostaa paljon tämmöisen hinta on, niin 8890 on tämmöisen pyynti. Ja niin, ei se sen kummosempaa. Me palataan taas ensi videolla ja jatketaan näillä ja ihmetellään mitä taas ensi kerralla. Se on taas sitten, niin, seuraava video. Se on moi!